Jarmo Hirvinen. Ohi, ohi! Meno Hilska. Mitä peli kenttä oli? Paine, paine, paine! Papen ensimmäinen kulmapotku Rotoman kulmasta. Potkun suoristus Samu Puula. Oi, oi! Hyvä! Hieno peli, Sakke! Paten vakio kokoonpanosta puuttuvat tänään Jarkko Yyskola ja Petri Mark. Toni! Hieno Juho! Ota, ota! Tippu, tippu! Hieno Pakru! Pakru Hilska! Erinomasta! Juhpille! Onko sinne vielä? Onko se vähän pitemmälle tuo pallo otti tänne? Hieno! Eteenpäin joku juokseen! Hieno Hilska! Hei! Miten hyvä pallo? Ei enää, ei enää! Hieno Pape! Tänne päin! Mahtava Jussi! Luotava! Yksi joutuu juokseen! Luotava! Hyvä Mikko! Samu! Eikä hyvä! Reilu! Hilska Samu, hieno! Ite, ite! Hyvä Latte! Petoja! Lähde mutkis! Vittu! Keskellä! Hyvä Sami! Vittu saa! Hyvä Sami! Hyvä! Hyvä Sami! Hyvä Samu! Mitä voisi jäädä, että haltuu kääntä? Seppelo! Kokeile! Noi! Hyvä oli! Mitä itse? Koita jaksaa mennä maalintekoon vielä. Samoja! Ryötä! Käsi! Hei! Maalille! Aikku hyvää! Oli loistava pallo! Se oli jo kylellä ennen kuin se oli pallo. Hieno Jussi! Tuo Hilska, tuo tuo! Mitä on taas tilaa hyvin? Mitä peli käänny? Hieno Juho! Seuraava ryhmä ylös! Mitä hyvä kakkonen oli? Kavenna Sami, kavenna! Kavenna! Ja lähtee! Ai vittu! Pidä! Hieno peli! Loista Frande! Jamo, jamo! Jamo! Tonttu takanakin on monta uppoa, monta uppoa! Hyvä Samu!
Hyvä Duse! Mene vaan! Paina vaan! Heimo, Heimo, Heimo! Missä Heimo oli tossa? Hyvä Toppa! Hyvä Toppa, hyvä mutki! Nyt on hyvä. Ei. Hyvä Jamo! Sami! Sami! Tulee! Mene eteenpäin! Hyvä oli. Rauha! Jaumille! Haasta, haasta! Toppa tekemään, Junttu tekemään! Ruutuu! Eiku Toppalle! Uppi! Ei,